Rocky ja aloitamme Brasilialla. Eli meillä on se käsitys ainakin, että kaikki brasilialaiset rakastavat jalkapalloa ja katsovat stadionista ja televisioista. Ja aina keskiviikkoisena sunnuntaisin he menevät koko perheen voimin ja he pukeutuvat joukkueensa T-paitaan, kuten tässä näen, mikä se joukkue tämä onkaan. CBS Brasil. Ja football is a national passion. National passion, also in Italy, sorry, you know. When their team wins, they celebrate with beer and barbecue at home and steakhouse. But now we introduce Katia, who wears a Carmen Miranda costume. Carmen Miranda was the one who introduced Carnival to the world. She was a Portuguese-born Brazilian citizen, samba singer, dancer, Broadway actress and film star who was active from the 1930s onwards. Miranda on tunnettu hedelmähattu asustaan, jota hän käytti amerikkalaisissa elokuvissa. Vuonna naisena hän suunnitteli hattuja liikkeessään ennen kuin hän teki ensimmäiset nauhoituksessaan säveltäjä José de Barrosin kanssa. Onko tämä asu on trans? Traditional Transylvanian women's national costume includes white embroidered blouse called the ia, which has a lace frame on its leaves and homemade with embroidered skirt. Decoration meant by Rai. Suomalainen romani kuku on ainut laatuinen heimokuku, joka on kehittynyt nykyisellen. Naisen asu on tärkeä osa romanien etnistä identiteettiä. Siihen kuuluvat nikkapuituinen musta samettihame alushaimineen, pitkä hihainen röy, aluspaita, esiliina ja kolt. Romanin miehen asu eroaa valtaväestön vaatetuksesta huomattavasti vähemmän. Miehet käyttävät yleensä pitkää hihaista, valkoista kauluspaita, mustia suoria housuja ja tumma takia. For women, the long shirt, skirt, long sleeve, coat and apron were common in clothing for women in Finland during the 19th century. But when the main population moved and on to newer models, the Romani kept the old parts of the clothing. Romani pukua alettiin tavallisesti käyttää 14-24-vuotiaana. Pukeutumiseen vaikuttavat romanien käsitykset siisteydestä, vanhempien kunnioituksesta ja puhtaudesta. Naisen ei ole välttämätöntä pukeutua romani pukuun, mutta jos hän ottaa sen käyttöön, sitä on käytettävä. Hamessa on nykyisin noin 10 metriä samettia. Sametti ilmestyi 1910-luvulla kapeana kaiteleena hameen hernassa. Ja 1920-luvulla se oli jo noussut 3. Siitä sen osuus on vuosi vuodelta kasvanut siten, että nykyisin osa, joka yhä kutsutaan varsinaiseksi hamekankaaksi, on vain reilun 10 sentin levyinen kaitale, vyötyräkaitaleen alapuolella. Kiitos. Next dresses are from Greece, from Creta. With trousers, they wear a brown in front and the back. White at the front and red at the back. Skirt is white, which has decorations at the bottom.
shirt is with white lace or embroidered. On their hats, they have either black woven scarf or red scarf that have, for example, a tassel as a decoration. Jewelry is a necklace and earrings are made of coins. Large amount of coins symbolizes wealth. Socks are white and the shoes are black. Mikki, eli puku, tämä puku on Thessaloniasta. Puvun alaosa on kaksikerroksinen valkoinen hame, jossa on musta reunus, valkoinen paita levenevillä koristetuilla hihoilla, mustavalkoinen tai kultainen, punainen esilinä kultaisilla koristeluilla. Päässä huivi kultaisilla koristeluilla. Korut ovat kaula- ja korvakoruja, jotka on tehty kolikosta. Next dress is Queen Amalia's handmade costume. Dark red skirt with golden leather V-shaped decoration. Black jacket with golden edges and red hands with the sleeves. White shirt, red golden edges, hat with long yellow golden tassel decoration. Seuraavaksi on vuorossa Malesia. Malajin kansalliskuku on miehellä Baju Malaji ja naisella Baju Puru. Naiset saattavat käyttää näitä pukuja päivittäinkin, mutta miehet usein vain tärkeimmissä juhlissa, kuten häissä ja uskonnollisissa tilaisuuksissa. Kiitos. Kiitos. Ja Virosta, Kaakkois- ja Etelä-Viron kansallipukuja, Tartu, Tartu Marian, eli Tartun puvu, valkoisen paidan kauluksisessa ja hihoissa on vanha geometrinen kirjonta valkoisella langalla. Hamen raitiossa on musta, pölvän paidan päähuivin ja lantioesilinä kirjonna ovatkin jo punaisella. No, tässä me, niin kuin näette, niin tässä on enemmänkin näitä. Tehkää sillä, että jotain ne kiertää tästä. Näitä Viron kansalliskukuja tässä enemmän, ne on tosi kauniita. Tehkää joku tämmönen, joo, hyvä. Olkaa hyvä. Mikä sitten seuraava? Käykää jokainen kiertämässä tässä. Mikä käy? Tää nyt tulee Pärnymaan kansalliskuku. Tää hame on myös Pärnymaan, kuuluu Pärnymaan kansalliskuku. Sitten on Mukusaaren kansalliskuku, on siis Suonen. Kansalliskukujen teossa otetaan mallia museoissa löytyvistä esineistä ja ollaan siinä hyvinkin tarkkoja, missä paikkakunnalla mitäkin, millä tavalla on käytetty. Designeissa käytetään raitoja, koruja, kuvioita vapaammin, jopa leikkimielisesti. Kuitenkin paikkakuntia ei sekoiteta koskaan keskenään. Kiitos paljon. Sitten seuraava tulee Keniasta.
Merkittävistä kenialaista rasua käytetään pääasiassa virallisissa tilaisuuksissa, ja se on erittäin värikäs. Onpa se ihanaa. Traditional Kenyan costume is used mostly for formal occasions. It's the sunnuntaina pupu. And it's really rich in color, as you can see. Ihana, ihana pupu. Kiitos paljon. Kiitos paljon kaikille pupujen esittelijöille. Oli tosi kiva nähdä erilaisia pupuja.